Ja tällä videolla unboxataan sairaan siistiä retromatskua, joten tervetuloa ja paina tykkää, jos tykkäät sairaan siistitä retromatskusta ja tilaahan kanava, jos tämmöiset aiheet kiinnostaa. Tää tötterö on sieltä retrokellarista, missä olin kuvaamassa vähän aikaa sitä komiat kokoelmat videoja. Tämähän Juuso antoi sen sieltä matkaan, tai piti antaa, mutta unohti sanoa siitä ja nyt sain ne sitten haltuunsa, joten me voidaan tällä videolla ne unboxata. Ja sitten tämä on ehkä tuttu sitten kanavan katsojille, jotka on katsonut sen mun edellisen live-lähetyksen. Siellä Aceman ja Seppo tulivat Helsingistä. Toivat hirveän läjän leffoja ja sieltä kerättiin Apassin kanssa unboxaan vain osa ja tää Alepa-bussi jäi unboxaamatta sitten, mutta mä ajattelin, että otetaan se nyt tässä videossa erikseen sitten, että ei jää sitten niinku seuraavaa unboxaus live-lähetystä odottelemaan sitten, että näin. Jep, aloitetaan tästä nyt sitten ensimmäisenä ja täällähän näyttäisi olla laserdiskiä ja sieltä Aceman oikeastaan kävi tuomassa tämän sen jälkeen, kun oli tuonut sen ensimmäisen setin vielä erikseen, kun kävi Rovinen sitten Tampereella. Joten Laserdisc, my man, Laserdisc, eli Fair Game, eli onko tää nyt vapaata riistaa suomenkielen nimi. Tästähän oli puhetta sitten vähän aikaa sitten mun lähetyksessä joistain niistä, en muista mistä, mutta siis tämähän perustuu samaan kirjaan kuin toi Stallonen Cobra, joten tää kyllä itse asiassa, mä en oo ikinä nähnyt, niin tekis mieli jopa katsoa tältä niinku Laserdisc-levyltä. Ja tämmönen on tää takapuoli, ja tässähän lukee, että tää on widescreen edition, ja sitten on Dolby Surround äänellä varustettuna sitten, ja olettaisin näitä Constant Angle CLV-levy on tässä kyseessä, missä se lukee, mutta kai se lukisi erikseen tuossa, jos se olisi jotenkin semmonen sillä paremmalla formata, oliko se Kavnys sitten, mä oon taas ihan ulkona näistä, mutta tämmönen on ensimmäinen sitten. Joo, täytyy katsoa sitten. Sitten seuraavana on täällä sitten James Bond! Oi, from Russia with love. Ja mulla taitaa olla näitä Laserdiscejä jo 2 kappaletta, mutta ei tällä kansilla. Eli tässähän on ihan tää perusjenkkiversio sitten kyseessä. Ja tästähän on vissiin julkaistu sitten näistä vanhemmista Bondeista semmonen kun Criterion Collectionin niitä special editioneita. Ja nehän on legendaarisia siitä, että niissä on sellaiset kommenttiraidat, jotka ei kamalan niinku poliittisesti korrekteja oo sitten kyllä. Mutta tässä on tosiaan side 1 ja 2, eli kaksipuolinen levy ja sitten tässä lukee videoscope. Mitä ikinä se tarkoittaa? Onko se sitten niinku video toi laaja kangaskuva ja sitten Extended Play eli CLV eli se heikompi sitten, että se on se CAV, joka on se vahvempi formaatti siinä, mutta hieno. Hei, tää on Criterion Collectionin kyllä. Niin onkin te Criterion Collection, mutta tää ei taida olla niitä, missä on se kommenttiraita sitten kyllä. Joten Criterion Collectionilta sitten tulee Sean Connery. En edes huomannut että ei ole perusversio, vaan ehtaa Criterion settiä kyllä. Sitten seuraavana, Bondia! Ja sehän on tietysti Assfinger. Oudon näköinen toi Sean Connery tossa. Niin näyttää siltä, että toi on niin AI:n tekemä niin Sean Connery. Eli se on vähän niin melkein sen näköinen, mutta ei kuitenkaan. Mutta tää ei ole mikään Criterion, vaan Connery Classics Edition ja Extended Play on tässä kyseessä ja tää on ihan sitten, onko tää sitten full screen kuvalla sitten tämä. Mutta ei tässä mitään kauhean ehkä spessua ole tässä julkaisussa sitten, mutta hieno julkaisu ja Goldfinger ja mulla ei tainnut ollakaan laserdiskinä sitten. Melkoista settiä kyllä. Ja sitten on lisää Bondia. You only live twice. Eli kyllähän tää oli Conneryn 4. Bondi. Ja mielestäni tää on Conneryn paras Bondi. Tästä voidaan olla eri mieltä. Ei se mitään, vaikka ollaan eri mieltä. Mutta mä oon tää on niin nostalginen elokuva meikäläiselle, siis tää kaikki Blofeld ja sitten tää avaruusalusjuttu siinä ja
se tulivuoren sisällä oleva rakettitukikohta ja siellä sota, niin ai että tää on hyvä Bondi. Ehkä nykymittakaavassa vähän ehkä arveluttava tää yksi kohtaus, missä Bond niin kuin tekeytyy japanilaiseksi sitten siinä. Ja mä en oikein edes muista minkä takia, oliko se niitä pääsee soluttautumaan paremmin sinne Blofeldin tukikohtaan, mutta niin kuin, minkä takia sen pitää niin kuin, sitten mennä niin kuin naimisiin siellä sitten japanilaisen muijan kanssa. Joo, ja tässä oli se kohtaus, kun se Bondi myrkytetään, kun sieltä valuu sitä myrkkyä siinä siimaasta. Melkein menee Bondin suuhun, mutta se onneksi sitten, tai Bondin onneksi sitten tämä japsi muija kääntyy just siihen Bondin kylkeen ja se myrkky meneekin sen suuhun. Ja näinhän siinä käy sitten ja siitä vasta Bond suuttuu kyllä. Mun mielestä on loistava Bondi, loistava tunnusmusiikki ja siis niin kuin, nää justiin nää... kukas se oli se Ken? Tää set designeri, mikä tässä on toi Ken Adam, production designeri, niin tää se studio on tehty se tulivuorilavasten, niin on aivan omaa luokkaansa kyllä siinä, että täytyy arvostaa siitä. Ja kuinka ollakaan vähän lisää jamespenttiä siitä sitten, että Diamonds are forever, Deluxe Letterbox Edition. Mun täytyy sanoa kyllä tässä, että niin kun ihan heti sanotaan näin, että tämähän on tämmönen gatefoldi. Omalauta. Nyt on niin kuin megasaatana. Oi somperi soikoon, kun on hieno tämmönen aukeama. Eli sen takia se on tällä lailla isompi, koska tää on sen verran pitkä filmi ilmeisesti, että tää vaatii sitten 2 eri laserdiskiä sitten. Että onko se nyt niin, että joo, 2 tuntia 5 minuuttia. Tää menee väistämättä sitten siihen 2 levylle, mutta ei se mitään. Tää on sairaan upea tää tämmönen gatefoldi kyllä, mun mielestä kyllä ainakin, että pistetään tää gatefoldi sillä, että se olisi vaikka tää puoli tällä lailla, niin näkyy tää Diamonds are forever. Oi vitsi kun on hienoa settiä, että jos oli, mä en ole ihan varma oliko nää nyt sieltä Sepo-hyllystä sitten, vai oliko nää joku parinkin tyypin kimppa siinä, niin ja jälleen kerran, oi. Ja tää taitaakin olla näistä klassikko-bondeista, ehkä se pisin sitten, eli George Lazenbyn ainoa bondi. Eli On Her Majesty's Secret Service, ja pääosissa on tosiaan George Lazenby ainoassa bondissa, ja sitten Telly Savalas on sitten toi. Oliko se peräti Blofeldi sitten? Tai se äijä, joka pitää semmoista laboratorioa siellä Sveitsin alpeella. Ja herran jumala, tässä on vielä upeampi tää gatefoldin tää sisäpuoli sitten. Ai, että mun täytyy oikein katsoa. Joo, oi, että alkuperäistä julistetaidetta ja mitä kaikkea. Oi juman kautta. Pistetään se tähän kyllä. Ihan mahtavia Bond-julkaisuja kyllä. Deluxe Letterbox Editioneita sitten. Ja siinäkin tosiaan on kaksi levyä. Mun mielestä, että onko toi peräti 140 minuuttia, mikä on epätavallinen pituus kyllä niin kuin ton ajan niin tommosen niin kuin action-elokuvalle kyllä. Että aika pitkätä. Yleensä ton ajan, se oli sitten joku sota-elokuva, jos ne on noin pitkiä, tai tämmönen historiallinen elokuva sitten. Mutta toi on ihan oikea spektaakkeli. Ja lisää James Bondia ja Roger Mooren ensimmäinen Bondi siinä sitten. Tässä alkaa hahmottua pikkuhiljaa kaava. Elikkä Man with a Golden Gun kyllä. Elikkä siinä oli toi, eikö se ollut Live and Let Die oli toi Mooren eka, mutta sanotaan nyt näin, että kyllähän aika lailla ensimmäisiä Mooreja sitten on. Ja onko tää jotenkin eri lailla sit pakattu? The Moore Classics 007 Collection siitä sitten. Että mitenkäs tää ei ole vissiin gatefoldi, että nämä levyt tulee tällainen, ne on tuolla niin kuin sujautettu tonne väliin. Sitten mä en nyt ala niitä ottaa sieltä sen kummemmin sitten, että ei se taida mitään muuta olla kuin noi levyt. Kyllä, mutta Man with the Golden Gun ei todellakaan mun Roger Moore suosikkeja. Huomaa, että ehkä Roger Moorella on vähän ollut hakusessa vielä se, minkälainen Bondi hän haluaa olla. Sitten ei huono, mutta ei mun mielestä niitä, ainakaan mun suosikkeja. Christopher Lee hän nähtiin siinä sitten toi siellä sitten se titulaarisessa roolissa ja sit siinä oli se sheriffi, se tyhmä pulluka, se Texasi. Mä en tiedä, eikö se ollut 2 Bondissa se sama äijä? Mun mielestä
vähän typerä hahmo kyllä. Mutta Bondi aina seurasi trendejä, että kun oli näitä tosiaan noita konneja, koukkuja ja tämmösiä, niin Bondikin haluttiin sitten tämmönen humoristinen kyttä sitten siihen pieneen rooliin sitten. Niin. Sitten ehkäpä meikäläisen suosikki Bondi kautta aikain, elikkä oliko tää Mooren kolmas Bondi nyt sitten? The Spy Who Loved Me, kyllä. Tää on ihan ehdoton. Harmi kyllä, että tässä ei oo otettu tätä. Mun mielestä tää on alkuperäinen tässä VHS:ssä tää julistetaide. Harmi kun tässä ei oo sitä. Mutta ei tää huono oo kyllä, ei sitten niinku yhtään kyllä. Katsotaan, täällä taitaa olla gatefoldi. Oi juman kautta, toivottavasti täällä sisällä on se. Kyllä, ei ole, mutta täällä on tää. Ui. Täällä vedessä uiskenteleva tää. Oliko tää Lotus nyt tää automerkin nimi, se kun legendaarisesti se muuttuu sukellusveneeksi sitten kun se hyppää sinne mereen. Ja ai juman kautta Strombergki, siinä on se kusipää, joka meinaa tuhota ihmiskunnan kaappaamalla ydinsukellusveneitä kummastakin kylmän sodan leiristä. Ja näin ollen sytyttääkseen ydinsodan ja sillä on se hieno tankkeri ja sit, mikä sen tankkerin nimi, onko se Liparus? Ja sitten se vedenalainen beissi sitten, missä se meinaa asustella seuraavat 50 vuotta sitten. Mutta tosiaan se tankkeri niitä ydinsukellusveneitä kaappaa ja siellä käydään tää loppusota. Ja ei ole kauhean ihmeellistä, että tää Spy Who Loved Me, niin sehän on saman ohjaajan sitten kuin toi You Only Live Twice. Eli nythän me puhutaan tästä, no niin, sinne meni heti. Kätevää pudottaa välillä lattialle, ettei pöytä ole täynnä. Niin tää on tosiaan ton Louis Gilbertti on ohjannut sitten tämän You Only Live Twicein ja sitten tämän Spy Who Loved Me. Ja siitä mä aina muistan Louis Gilbertin Bondit, kun kaikissa on aina loppusota aina jossain, että mikäs Bondi se on se, niin siinä on se loppusota siellä tankkerilla tai sitten se on siellä tulivuoressa ja näin. Oliko Moonrakerikin peräti sitten sama ohjaaja? Vai olikohan se sitten jo tätä John Glenn aikaa siitä? Kenties me saamme sen hyvin pikaa selville, nimittäin täältä se tulee Louis Gilbert, Moonraker, kyllä, ai. Ja Moonraker mulla olikin siinä, mä ostin tätä, oliko se niitä japsi ne laserdiskejä, mitä mä joskus ostin. Tässä on myös tää mielenkiintoinen, vähän tämmönen AI-konnery tässä, että se on vähän sen näköinen, mutta ei ihan. Onko sillä joku lisensointiongelma siinä, että ne ei ole voinut maalata Roger Moore. Mutta tää Gatefoldin sisältö näyttää tämmöiseltä, että no on siinä avaruussukkula ja tällään kaikkea stilliä ja sitten tää hieno mikäs tää Hugo Drax oli se tää pahis tässä elokuvassa ja se taas meinaa tuhota maapallo. Moonraker, he's the man with rocket in Blofeld's ass, Otetaan tästä välillä sitten, otetaan tästä kuule julistetta, nyt on aika monta laserdiskiä, niin katsotaan nyt sitten mitä Juuso lahjoitti täältä sitten näitä tämmöisiä julisteita sitten, katsotaan, oi jumalauta, vapautta ja Liberators, ai, Commodore 64. Nämähän on siis reproductioneita, ei ole alkuperäisiä. Mä en tiedä, mistä se on niin hienosti saanut nää tulostettua sitten, että en tiedä, mutta tosi komea kyllä 6-nebuli juliste siinä sitten. Mä tykkään tosta vapautta ja niinku vapauttaa mistä niinku, en mä tiedä niinku. Harmaasta arjesta vissiin, joo. Mutta siinä oli ensimmäinen juliste ja me siirrymme vielä laserdiskeissä eteenpäin ja siellä on kuinka ollakaan James Bondia For Your Eyes Only, kyllä. For Your Eyes Only. Joo, mutta tämähän on sitten tätä uutta Bondia-aikaa, eli tämänhän on ohjannut sitten toi John Glenn. Muistaakseni ensimmäinen John Glennin ohjaus ja John Glenn oli ollut tekemässä paljon näitä apulaisohjaajahommia tätä ennen James Bond-elokuvissa. Ja tässähän on myös se, että tässä ei ole John Barryn musiikkia, vaan tässä oli toi Bill Conti. Mun mielestä tässä on Bondin tosi kova suora, on Spy Who Loved Me ja sitten For Your Eyes Only.
Niin on, jos haluaa Moonrakerin laskea siihen. Ja eikä kyllä Octopussykään paha oo sitten, että tuleekohan se seuraavaksi. Mutta katsotaan sitten, tässä on tää legendaarinen perse kanssa, että siinä on kyllä kuuma perse, siinä on etualalla sitten. Ja sisältähän meiltä löytyy lisää kuumaa matskua, että oi, mitäs kaikkea siellä Gatefoldi tarjoakaan. Mutta joo, For Your Eyes Only, niin täytyy sanoa, että niin mun yksi suosikki Bondeista kanssa. Ja vähän niin kuin tämmönen mun mielestä niin kuin terveellä tavalla ottaa niin kuin askeleen taaksepäin tuosta Moonrakerista. Niin kuin aikaisemmin sanoin, niin Bondihan aina ottaa hirveästi niin kuin vaarin vinkkeistä, että jos katsojat ei halua jotain, niin sitten sitä kuunnellaan. Ja tuossa kun Moonraker tuli ja se oli niin kuin Star Warsin vanamedessä, niin sai vähän kritiikkiä siitä, että Bondi ei tarvi olla näin fantastinen, ja siitä otettiin vaaria. Mentiin hieman realistisempaan suuntaan ja ehkä jopa vielä Spy Who Loved Mestäkin taaksepäin, että niin kuin mentiin tuollaiseen niin kuin agentti Jännärin pari, ja se on tosi hyvä. Todella hyvää vaihtelua kyllä mun mielestä, ja tervetullutta siitä. Ja siinähän se on. Octopussy, A.I. Roger Moore, joskin ihan hyvä A.I. Roger Moore, tai ei näin varmaan A.I.la, mutta jälleen kerran Gatefoldi, koska pitkiä elokuvia, niin tarvii olla 2 levyä, ja hyvä, että ne on mennyt tällä Gatefoldilla, täällä on jotain kärpäisen paskaa sisällä, mutta täällähän on komea aukeaman kuva tästä Maude Adamsista siinä, oi juman kautta, nyt on kovaa Bond-kuvitusta kyllä siinä. Mun mielestä, vaikka siis toi on huippuleffa, tää Octopussy, mutta ei se mun mielestä niin hyvä kuin esimerkiksi For Your Eyes Only, että se on aika hyvä, mutta mä tykkään enemmän For Your Eyes Only. Ja tiedätkö, se mikä on aina vähän haitannut, tässä on tyhmää tämmöistä huumoria. Joo, totta kai Moonrakerissakin on tyhmä, se pulu kattelee tällainen se kohtaus. Mutta niin tossa oli toi tyhmä kohtaus kanssa, kun se hyppii siellä niin viidakossa niistä lianeista toiseen, niin se on pistetty se Startsan huuto. Ja lisäksi niin täytyy sanoa se, että ne sirkustaiteilijat, kun ne siellä lopussa ottaa sen tappelumatsin, niin se näyttää vähän halvalta. Ja siis okei, kaikella kunnioituksella näitä neitoja kohtaa, jotka näyttelee, niin ei ne ole mitään martial arts-kamppailijoita siinä. Sen näkee, että okei, nämä ei ole tappele kauhean hyvin tässä kyllä. Mutta mitä pienistä. Siinä on kuitenkin siisti Steve Berkoffin pahis rooli, ja sitten on myös se toinen äijä, mä en muista ikinä sen näyttelijän nimeä, mutta se sama äijä, mikä on tuossa Swamp Thingissä, niin ne vetää mun mielestä hyvät pahisroolit. Ja tietysti Maude Adams myös. Ja Maude Adams, oliko se nyt niin, että se on ehkä eniten ollut Bond-elokuvissa, eli sehän näyttelee Octopussissa tätä Octopussia, ja sitten tuossa Man with the Golden Gunissa se näyttelee yhtä niistä muijista sitten. Oliko kukassa oli se brittiläinen, Brit Eklund taisi olla toinen tossa. Mutta anyway, ja sitten on lyhyt cameo-roolit, siis tosi eikö se ole yksi niistä yleisöstä tuossa View to a Killsissä, se on vain joku tyyppi, joka kattelee siellä. Mutta se oli ollut sattumalta paikan päällä, kun ne kuvasi View to a Killia, niin ajattelin, että hei, jos mä heitän tämmöisen hauska cameo-roolin tässä, no okei, vedän vaan. Ja siitä puheen ollen, A View to a Kill. Joo, tästähän, tää on kato taas tämmönen, että tässä ei ole Gatefoldia ollenkaan, tässä on vaan sitten tämä kyseinen kuva, mutta ihan ikoninen alkuperäinen julistetaide, tykkään tästä tosi paljon. Tässähän näyttelee toi itse Christopher Walkeni, tätä Max Jorinia sitten, joka on ihan psykopaattia ja joka yrittää räjäyttää Piilaaksoon sitten paskaksi, koska hän haluaa valata tietokonemarkkinat. Mä oon vähän kummallistunut sitä ideaa, koska eikös tämän mikropiirien markkinat on nimenomaan Piilaaksossa, että eikä ne nämä raskaat tehtaat sijaitse siellä Piilaaksossa. Ja myöskin se, että mä vähän veikkaan, että mannerlaatat ja siis tämmöiset yleensä siirrokset, niin et sä pysty mitenkään pommeilla ja vedenpaisumuksella laukaiseen maanjäristystä. Ainakaan että sä voisit kauhean hyvin arvioida, mitä se tekee. Mutta tää nyt ei varmaan tarkoitus olla mikään maailmanhistorian realistisin elokuva, mutta sen mä sanon, että maan kautta Duran Duranin biisi on niin vittu hyvä. Se on mun yksi suosikki kaikkien aikojen Bond-biiseistä kyllä sitä. A View to a Kill.
Tässä on paljon nostalgista niin kuin hyvää mulle kyllä, mutta mä näen kyllä, jos joku sanoo, että tää ei ole kauhean hyvä Bondi. Mä näen tämän elokuvan heikkoukset. Roger Moore alkaa olemaan tosi vanha tässä ja tuntuu vähän sitä, että se ei edes kauheasti kiinnosta olla tässä elokuvassa. No, Tanya Roberts on kyllä aika hot Bond-muija, mutta mä en tiedä, onko se kauhean hyvin sopiva tähän rooliin sitten näin niin kuin kaikella kunnioituksella. Mutta kuitenkin tää viihdyttää siitä huolimatta aina meikäläistä. No, ja tosiaan 85 vuoden leffoissa viimeksi puhuin tosta ja siitä, niin sieltä live-lähetyksestä löytyy sitten ehkä vähän tarkempi arvio sitten tästä kyseisestä. Sitten hei, aikakausi vaihtuu. The Living Daylights, eli puikkoihin Bondin astuu mies nimeltä Timothy Dalton. Joo, eikä ollenkaan huono Bond-ura kyllä ollut Daltonilta, vaikka se ei kauhean pitkä ollut, että ainoastaan 2 elokuvaa, mutta mun mielestä molemmat näistä Daltonin Bondista on oikein hyviä filmejä. Sitten, ja ensimmäinen oli tosiaan tää You to a Kill, eikö Living Daylight sitten tosiaan. Ja tässäkin on yksi ehkä mun suosikki Bond-biiseistä ihan kautta aikoin, eli siis tää Living Daylight sitten, joka oli sitten Aha-biisi kyllä. Ja molemmat on kyllä niinku aivan loistavia. Tässä on tää gatefoldi taas, että mä en tiedä mikähän tässä on logiikka, että jokut näistä on gatefoldeja ja jokut ei sitten ole, että niinku onko siinä joku logiikka ollut aikanaan sit, vai onko mä vaan niin, ei kyllä se näyttää siltä, että ei siellä välissä ole mitään muuta kuin kaksi noita levyjä sitten, että en mä osaa sanoa kyllä sitten. Vaikka nämä on kyllä ihan samaa tätä Deluxe Letterbox Edition-sarjaa, että mä en osaa sanoa, että onkohan niitä julkaistu sitten niinku 2 eri versiota sitten gatefoldina ja sitten tällä toisena versiona, en tiedä. Mutta sitten ennen kuin viimeinen Bondi paljastetaan tosta, niin sitten katsotaan yksi juliste tähän väliin. Ai. Rambo First Blood Part 2. Ja tää ei ole mikään C6, vaan tää on ihan leffajuliste ja on kyllä saakeli siisti. Mutta jos minulta kysytään, niin Rambo 2 nimi olisi pitänyt ottaa, kuten Aliens, niin olisi pitänyt Rambos. Ja niin se yksi niistä sotavangeista, mitä Stallone pelastaa siinä, niin olisi pitänyt olla toi Frank Stallone, eli John Rambon veli sitten, niin sitten olisi voitu kutsua Rambos. Ja yhdessä ne olisi hoidellut koko neuvostoarmeijan sitten parempiin metsästysmaihin sitten. Mutta upea juliste, ikoninen juliste ja kaikkea hyvää siinä. Sitten on vielä yksi juliste, mutta sitä ennen katsotaan vielä mikä täällä viimeinen laserdiski on. Ja kyllähän se on. Tämä ei paljon yllätyksiä tarjoile, mutta sehän on 007 filmi License to Kill. Kyllä. Mä tykkään tästä tosi paljon. Tässä on yksi parhaimpia Bond-pahiksia ikinä ja se on tietysti toi Robert Duffy Die Hardista, vaikka kuinka monesta halpisfilmistä, ja se on Sanchez tässä. Eli huumekauppias kusikulli, joka on vitumoinen kusipää ja tappaa Bondin kaverin Felix Leiterin heti alussa ja sitten Bond lähtee yhden miehen kostotehtävälle sitten tänne Sanchezin ranchille ja se tappaa aika helvetisti ihmisiä siinä kostokierteellä ja lopussahan loppusota. Tämä oli taas kyllä ton John Glennin ohjaama, mutta loppusota käydään siellä Sanchezin hienossa kokainin jalostustehtaassa, josta jotenkin pystytään konvertoimaan kokaini niin, että se on bensassa. Mä en tiedä kyllä miten se voisi pitää niinku laatunsa, jos olisi totta niinku hirveän liuottavassa aineessa sitten se kokaini, mutta minä en ole Sanchezin huumeimperiumin tiedemies, joten en osaa tähän sen kummemmin enempää vastata, mutta sen mä voin sanoa, että tämä on loistava Bondi, joskin tämä tunnusbiisi ei ole kyllä mitään mun suosikkeja, se on vähän, no on se ihan ok, mutta vähän tuntuu se, että niinku, tiedätkö, diskon niinku viimeiseltä hitalta sitten se, että niinku jos verrataan Ahaan biisiin tai sitten tohon Duran Duranin biisiin, niin kyllä mä otan nämä edellä mainitut kyllä paljon mieluummin kuin tämän View to License to Killin, mutta niinku, anyway, ihan ok, mutta action-kohtaukset on tosi hyviä. Tää taisi olla ainoa Bondi, joka oli sitten rated R.
Joskin tää on PG-13-versio, mutta niin kun sitten Blu-raylla muistaakseni vasta tuli se versio. No okei, se oli Suomessa VHS:llä se versio, missä näkyy, kun ton Krestin pää räjähtää, eli Anthony Zerbe näyttelijän pää räjähtää siellä painekammiossa. Ja oliko se sekin, kun se oli muuten Benicio del Toron ensimmäinen roolisuoritus, niin kun Benicio del Toro kohtaa kuolemaansa, niin sekin taisi olla lyhennetty. Mutta en siitä mene ihan varmaksi sano, mutta anyways, tää on PG-13-versio, tämä kyseinen Laserdisc, se lukee täällä perseessä kiinni. Ja täällähän näkyy siisti hienoja värikuvia täällä lopputaistelusta tai se siellä huume laboratorion ulkopuolella. Tästä muuten hauska legenda se, että kun ne kuvasi loppukähyä, niin ilmeisesti kuvattiin siellä tiellä, missä ne rekka takaa jo, niin kuvattiin semmoisella tienpätkällä, missä on niinku raportoitu niinku vuosikymmenten aikana niinku tämmöisiä kummitustarinoita. Ja siitä löytyy se valokuva, siis se, että missä on toi liekki, joku räjähdys tuossa, missä rekka räjähtää, niin se näyttää ikään kuin se olisi jonkun niinku, tiedätkö, demonin käsi. Niin se on vähän niinku lisännyt tämän tien niinku tämmöiseen kummitusloreen, mikä on mun mielestä hirveän hauskaa, mutta niinku mene ja tiedä sitten, mikä siinä on oikeasti ollut. Onko siinä ollut jotain salaisuuksia. Mutta sitten hei Juusolta vielä yksi juliste tähän ihan loppuun. Ja tämähän on tämmönen, mikä ei varmaankaan Videospace-kanavan katsojilta kyllä niinku selityksiä kaipaa. Nimittäin se on Uno! Uno on numero 1! Elikkä Uno Turhapuro muuttaa maalle. Se Commodore 64 pelin juliste ja täällä on vielä nimikirjoitus sitten, että 3712 €, elämä on Amiga. Joo, eli tää oli jotenkin liittyen siihen huutokauppaan, mikä taannoin tehtiin, että tässä on tämmönen joku omistuskirjoitus vielä. Tää on hieno relikki kyllä. Tää täytyy pistää johonkin hienoon paikkaan, josta sen taatusti näkee kyllä. Joo. Oi jumankauta. Hei. Ja hei, iso kiitos sinne Sepolle ja Eismanille näistä Laserdisc-hommista, uskomatonta settiä ja tosiaan iso kiitos myös sinne Juusolle sitten tästä julistebonarista sitten ja iso kiitos sinulle, joka jaksoit katsella näin pitkän videon ja painahan tykkää ja tilaa kanavaa, jos nämä retrohommat kiinnostaa. Se ohjaistaa minua sitten tekemään lisää vastaavaa, jos se on sinun mieleesi. Palataan seuraavissa videoissa sitten aiheeseen ja nyt se on moro.